Hyvää huomenta. Nyt on lokakuun 17. päivä ja ollaan seulavihanneksen tilalla. Ja me rupeaa olemaan porkkanan nosto viimeiset hetket niin sanotusti käsillä. Ja noin 50 hehtaaria meillä on tuotannossa. Sen kanssa saadaan vuosituotannossa noin 1,5 miljoonaa kiloa kuorittua porkkanaa ulos. Ja aamu oli aika kuulas. Meillä on nyt vähän odoteltu pakkasen laskevuutta, mutta porkkana näyttää hyvältä ja tästä on hyvä lähteä seuraamaan nostoa. Tervetuloa mukaan. Eli tässä meillä on porkkanan nostokone. Se on DeWolf-merkkinen ja sen kanssa saadaan 2 riviä kerrallaan nostettua. Se ottaa tuohon hihnojen väliin porkkanan naatin kiinni ja tuolta perästä saadaan eroteltua naatti erikseen ja porkkanat jatkaa puhdistuksen kautta säiliöön. Ja säiliöön mahtuu noin 10 kuutioa porkkanaa ja sen kanssa saadaan hyvänä päivänä 4,5 kuutioa nostettua. Tehokas kone tähän käyttöön. Niin, nyt saatiin porkkana nostaa alkuun. Lämpötila näyttää 12 plussalla ja naatti alkaa olla suva, niin saatiin homma aloitettu. Meillä on automaattiohjaus tässä käytössä ja lisäksi on nostokone ohjaa nostopäätä ja se pitää itse riviä, niin tässä jää tämmönen tarkkailu vaan itselle, että kaikki sujuu ja lisäksi on vähän kameravalvontaa siihen lisäksi laitettu, että saadaan tää valvottua sitten kaikki sujuu suunnitelma. Ollaan suurin piirtein puoliväliin sarkaan päästy ja rupeaa säilyä aika hyvin käyttämään.